Huomatkaa, minkälainen tarrotus meillä meidän sähkömoottoreissa. Hyvin yksinkertainen. Ja tarran idea on käytännössä se, millä osoitetaan niin sanotusti, että missä asennossa akseli on ja kuukausien mukaan. Eli ajatus se, että akseleita pyöritetään varastossa säännöllisesti. Niin hullulta kun se kuulostaa, niin tämän kokoisessa moottorissa jo käytännössä kun kuula vastaa yhteen ja samaan kohtaan jatkuvasti ja jos ei moottoria pyöräytetä kertaakaan, pieniä värähtelyjä, tärinöitä ynnä muuta, se napsuttaa koko ajan samahan kohtaan laakerin ulkokehällä. Ja tämä aiheuttaa niin yksinkertaisesti ongelmaa sitten, että moottori saattaa tai laakeri vikaantua sitten, jos se on ollut pitemmän aikaa varastossa ja se toimitetaan teille. Niin tällä lätkällä me nyt varmistamme sen, että hyvin nopealla katsauksella niin me näemme, että nämä kaikki akselit on pyöräytetty ja seuraavana kuukautena pitää pyöräyttää napsu eteenpäin ja tällä varmistetaan, että koko ajan eläminen tapahtuu niin sanotusti laakerissa. Ei tämän kummempaa, mutta todella tärkeä. Hyvä, moro moro!